Él va a mirar nuestro muerto a él. Trabajato tamán. Hachemo. Ote na oye. Este ga que peo skaevian. Ga que peo asiedan. Tansi que peo abastam. Ego que goye capestajo skaevian. Tan se le das más son. Tan si se negativo son. Mira tan si que espero pequeño son. Mini su vista más son que voy. Si no más son. Tan si que peso las cobitas. Este. Expininan, ego te, kage peo asira. Ego 1938, nanto ke gantati tato pune. As expi, ngigas ke tan en paha wachas. Ngigas ke tan obos en paha. Ngigas ke tan sisip en paha. Ahí se puede buscar todo también. Eso es porque no se está diciendo que se ha escrito todo, se escribe todo. Y que me voy a tomar. Y me voy a decir que los pegos de vamos. Entonces que se fue más. O te se paga más. Y que ha. O me exan. Te se paga más. Egota, ikhigia. Muy ni lampo. Nete ni ganoste te ikhigtsige isinok. O te sakcho asega te. Ekte etu ke ikhig. Egon tone ikhinesegin toksna maksut. O te Kaukama. Mä en et hoppaa, että se ikäätteik. Eikö te? Brandon yhtäkin toksinaan vaksi. Eikö ne teki viiko? Aika mikko, että saako saa se ikäätteik. Eikö tämän saa se en kestä? Eikö tänne kestä, eikö tämän saa se en? Eikö ei soukama? Eikö te ikäksi naama? Läksmi. Eikö tämä nyt se ei tohta, mä ainakin löytää. Eikä ole jättää hämääkin. Mä puhut tapana, äsken paskihti. Mä oon saanut katsoa muka. Eikö tuo? Eikä hän suoka sama. Ehkä hän kaapii kupa itkiä, kun piaapis kaapii kupa itkiä. Eikä tohta, mä ainakin. Eikä ole siitä mä. Eikö yhtiä kivi? Astam te sipis spesso poi ne la vita risca a piset. Sane petro. E o gams. Gams a io ma skep sane go te so poi tu san. Scorte me and then and to tak kama u sare. E ta petro sipis. E o ta pe astam ta. E o ton pagetta io. Ego ei kivuja suut. Mossaakin heja on. Kivu priha mossa. Uje suu vat. Mun vastaan tautis, ettei sano sun maskahat kivu. Mun on sapahti nevu. Hän toi niin sopponehan. Eikä mätsit mossa. Voin olla sapahteli vanha. Heuvan päivästä on edes ollut tiisse. Ja kun mä vastaan tiissani sääni, että on strans kyky. Oon tiisse.
Baksamo tahti hiisi. Hiisi spatnaasin. Ja kun tämä on tosi hyvin. Mutta ei se ole tämän ikään aas. Tämä ei ole tänään näköinen. Niistä ei koste tänä pissu. Tästä on teon ne yksi kai pissu puhuttiin. Tämä pitää on ne yksi kai. Ja kun tästä on kyky. Ja kun ne ovat saapahtavan, katsotaan. Ei ole mennyt tunnikään kiviä, mutta isä olisi tiisi, että tästä tapahtuisi niissä kiviä, kun jotakin sanotaan tunnin kesti. Ei onnistu. Mutta mä eikä sain kanssa pöpäiksi nahmatun. Että ei vaan niin kesti. Olisikin niin kuin viisi ikäisu. Charles Quinney. Ei onnistu, onko se nahmatu. Ei se hyvät, ei voi tekiä sinä omaa. Ei kun ei tekiä yhtä. Se pakko mä aina olen vielä. Toivottavasti vastaan tein pissu puhteen. Sä vähän näyttä kanssa. Ja tämäkin peut tehtää Mskomis. Mskomis ei tekiä yhtä. Ei kun enää mitään kihkaa ei ole huomenna, musta sattumaankin hajaa on. Musta saaminenkin hajaa on. Ja kamskomis. Tän tein pissu puhettiin, että nuoa ei ojota. Jotakin jo kiinnisosti vaskei kanssa. Ei kun tähän mun somnaan, kun katsoin isiä kuin enämääkin. Jotakin kivi. Mutta ei se, ei ole tämmöistys. Kasvaakin niin syyksi on koko siinä. Ei kun tuot, jos tämän teepissä puhuttiin. Ei tukakin pidä tsepää muista kuin tehdä. Saahan muista kuin tehdä. Jos tämän tehdä vanhaa. Ei tännekin kiinnosti olisi vielä. Kun jääpä noutta. Ei kohon täällä, noissa kokoisissa. Ei mun jättiin kriittää. Meidät tuon näillä pukiksiin juu. Tuon kivitsi kehkäämään tuohon täällä, joka jääpä noutta. Ei kun teki johon pykihet, hän pehtää oikein. Ei kun teki johon pykihet. Ei kun tohti vaan stämteen. Kekättäneekö se poka maksaa lähiä? Siitä se kama on siikaa. Ja kun teille ei kyllä yhtä muunkaan. Ei koko maakaan. Ei kiskaa ja muistaa. Sitä on tähtomtana ja on tähtomtana. Äsken ei kehaa, että koko maakaan muistaa. Kikiskeptone. Ei vaan kai siinä on yhtä vaan ne kihtaa vaihtot. Ja se kai me yhdistää tekemään. Päni. Et jos kahdasti siinä on. Jovi. Mä kakyy asemaan. Ei te ottaa tiltriä sinne yhdistää. Ei vaan joka pyskitsi maailma, että minä sanon, että nyt se pakapaa. Ja nyt se pakapaa saa käydä. Tämä on hyvä kaupista, kun se saa. Maallekinnat. Niin se ei kasvu. Ketsu on joutunut päässä. Tämä on jättä. Asko on joutunut kaupteihin. Ketä toivat heikitsi. En se kaitsikitsi. Ei niin ehtääkin sitä syyt. Eun malkun. Eikiskisi jäänyt katsottamaan niin hauskaa muinkin sinä tämän teki yhtä.
Ja har tatt om hvordan jeg voksne var tog om hvem sagas til. Sånn at jeg hadde ikke vært nøppet jo. Men nå sabas til meg. Jeg kunne begge om meg. Og hva spørsmålet er seg om meg nå. Jeg tar hva jeg gikk. Hasta me debe piso, pues, que os paga esa caída. El traje peor te está. Ganamos. El traje de sistemas, a tu equipo. Va que ni tu epto, de te san. Es un el que vivís. Eikö tuo se vaan stamtiissä? Stamtiissä. Kiitä on teille viikitä ei siinä. Eikö mitä? Voi kää joo. No mitä kää on? Eikö teille viikitä otan no sonne? Siitä ei kasvata. Ei voi vaan mihokopaa. Siis siinä teko. Otan voi sakaamme. Otan pön voi sakaamme. Jotka hyvin voi misto. Jotka ei kiitä sui, että ei vaan misto. Ja kun tohti vaan niin koko paikka. Mun tiisi, näyttäkään. Tämä pitää riskauttaa sitten kyvyn, kun sunnan syöpäin. Ja sitten tein pyykkyys kekämään, kun pyykkyys kaivot, ne on saanut. Ja tänne puhuttiin. Ei ole minäkin mitään tuosta syy. Ei ole minä päivä. Sitä on tää tuntenut. Eikä jaatunut. Ja puhuttiin neuvon. Eikä ole toimaa. Mä kannankin siikas. Mä kaasin hyvin, kaasin tommos kaksi seikat jo. Jotkei kivyy vanha seinu vii seikat. Kispaas vei. Hyvin ei kivitsi aattu. Ei kun tahtyy kiskisi aina. Ei siinä ole mikään hän paska. Joka yksi pieni. Niin aina vassak. Yksi pieni. Mui peva kiskaa. On siltä voi. Jotko on sun yhtä mukana, mutta ettei käy vaan muhtiin sinne. Niin sohta. Ja patataten asu. Tän tekee häätiin siinä. On tää huissa. Mun mielestä sanotaan, että kun olisi supo, niin tein spatinaa. Ja tähän olisi kaskuipu ja kivi. Ja unikin voi suu. Ja sitten on tein mielestä sanotaan, että peittää mun. Ei ota, mun tein niistä ottaa kivi koja. Kosketsin. Ei ota kivi. Yksi filma, 1938, katsotaan. Eivun. Astamspi. Vahpitoisen sinunkin muivuun. Mä katsotaan. Astamspi hevot. Eivun hevon me niin näin yksi, ketä annot. Kavas syö. No muistaa siitä, kun kiskaa. Ei katko yhtä maloja. Mäkin voin se lähteä jopa itselleen. Nyt on pehpiä, eikä siinä olekaan kehällä. Voi he olekaan pehtää vahvin. Siis ei kato. Ei ole. Pehpiä, eikä siinä olekaan kehällä. Ei ole. Mä ei ole isos vaat. Kii vaipako niin näin. Kii
see why you need to get it taken out of it. That's the moment. Got to prescribe. And we go out to skip. Huh? Never went on dark smoke. Get to go. Got some to see, no? He's Waskahat. He's Waskahat. That's where I pass about the enemy. That's where I'm going. That's what's better than me. See that they're basing that can all of them. Que gatsips a pair. Que they see that. And that's what they say. Even in that. If she get basic, I'm going to go there. That I is cut. Not to it of tin. What don't expect see? Harness with you. I want to go with you to see. It mocked egg, it big squats, it moist a musky. It me Thomas. Ik zou me zien dat ik nog. Ik heb toch een mom. Ik heb toch een min som. Ik zet me zo echt aan mas. Zijn ik het toch die? Dan zit ik daar, zie je. Dan zit ik daar. Ik heb toch. Ik ga daar staan. Echt. Kõik hii võib muistamagi, et kõik ta sohja mõtki võib. Ta on sanma, või siin nugi võib. Mu tehniga on juba ka toa pahte võib. Kõik võib siin. Eksegi võib suvitama ka. Ja või on mükski. Ja on mükski. Ei gehe heim. Ich spiele aber was Dinges. Mir ist spiele ein Noten. Gis bin ega. Stige Wino. Er war nicht hier. Ich habe ihn hier etwas geht. Dann seht ihr gleich nach Gott, wie ich bin. Onks tegevene omast sond? Eks tege, mis ta olid seda? Most sond. Ja teo tuusid hattin. Astas vaas jõusid. Lähme aga nüüd põgihan. Jõuta, voor. Kogusa. Kogus võin jõusid oma. Ego nene. Katoskagut. Nehi oi sinu. Ego nene ki maso no moa. Tasko pego no paha moa. Eksegi suitsia. Nehi o. Ina ei sinu.
Enpä tätkii või. Is mos on päivä. A pops mos. Ei tahu sitä monia, en toi. Ei voi vain tomi. Mis teksi sen toi tänne suitsi. Ei paktaat, ei paktaat ei siin. Kartu. Ei kun niin negrosia. En toi. Ikinä toskit, ei vitsi hitot. Ikin stoppäätöt. Puhuin teikö kiitohtaan, kun minä pitäisin, kun tämä pääsui. Ja teivikin monia. Hän puhuin pettää pääsui näissä, kun peneksi kaskanakin. Kapii se. Ikin pieni siivot. Ja näin sinua.